Luumäki-Imatra-ratahanke, liikenne sujuvammaksi rataosuudella. Ratahankkeen edistämisen tärkeys tunnistettiin Itä-Suomen alueen kasvavien liikennemäärien ja rajallisen radan liikennöintikapasiteetin myötä. Toimenpiteet Luumäki-Imatra-välin kehittämishankkeen edistämiseksi käynnistettiin vuonna 2007 alustavan yleissuunnitelman tiimoilta. Maantieteellisesti laaja hanke koskettaa lukuisia sidosryhmiä. Ei vähimpänä kaupunkien keskustoissa asuvia ja työskenteleviä, raideliikenteen käyttäjiä unohtamatta. Kehittämistoimenpiteiden vaikutukset Itä-Suomen alueelle ja sen talouselämälle ovat suuria. Alueella kulkevan tavaraliikenteen toimintaedellytykset ja henkilöliikenteen palvelutaso parantuvat Luumäki-Imatra-ratahankkeen myötä suuresti. Tavaraliikenteen lisäksi Luumäki-Imatra-yhteys on tärkeä osa henkilöliikenteen reittejä Helsinki-Kouvola-Imatra-Joensuu. Toimivat yhteydet ovat oleellinen osa Itä-Suomen ja Etelä-Karjalan elinvoimaisuutta ja alueen kehittämistä. Tavoitteisiin lähdettiin vastaamaan perusparantamalla koko Luumäki-Imatra-hankealueen nykyistä rataa ja rakentamalla uutta kaksoisraidetta Joutsenon ja Imatran välille. Sisältöön on kuulunut muun muassa radan sepelitukikerroksen vaihtaminen, kuivatuksen parantaminen, kehittämistoimenpiteitä useammalle liikennepaikalle, lähes 20 rautatiesiltaa, hankealueen turvalaitejärjestelmän täydellinen uusiminen sekä sähköradan päivittäminen nopeuden noston vaatimalle tasolle. Suuri, laajalle alueelle sijoittava hanke ei rakennu ilman tiivistä yhteydenpitoa eri toimijoiden välillä. Säännölliset yhteensovittamispalaverit toimijoiden kesken suunnittelu- ja toteutusvaiheessa takasivat hankkeen sujuvan etenemisen. Toteutusvaihe käynnistyi 2016. Hankkeistamisen, tutkimustyön ja suunnittelun kautta siirryttiin vaiheittain rakennustöihin vuonna 2018. Perusparannusosuudeksi kutsuttu alue sijoittui Luumäen ja Joutsenon välille ja oli yhteensä noin 36 kilometriä pitkä. Alueella tehdyt toimenpiteet parantavat radan välityskykyä ja sen toimintavarmuutta. Kaksoisraidetta rakennettiin yhteensä 19 kilometrin matkalle Joutsenon ja Imatran välille. Liikennöinti uudella kaksoisraiteella aloitettiin vuonna 2022. Hankkeen yhteydessä toteutettujen toimenpiteiden myötä raideliikenteen sujuvuus on parantunut ja raideliikennekapasiteetti on lisääntynyt.